Heidi seikkailuopinnoista. On ollut tosi kiva tehdä töitä sun kanssa meidän yhdistyksen Sokealaisten tuki ry:n kanssa. No samat sanat, että meidän yhteistyö on alkanut jo muutama vuosi sitten ja nyt ollaan tehty niin kesäaktiviteetteja kuin talviaktiviteetteja. Ja nyt ollaan juuri täällä talviseikkailuviikolla Kuusamossa. Ollaan tehty laskettelun lisäksi aika paljon kaikkea muutakin. Kyllä. Ja sitten sen haluan taas heti alkuun mainita tästä meidän yhteistyöstä, että kun se yhteinen ajatus siitä, että luonto kuuluu kaikille, on jotenkin natsannut meille ihan alusta lähtien. Ja nyt tällä viikolla, kun ollaan oltu täällä Kuusamossa, niin ollaan niin kuin pistetty se ihan todella toteen ja näytetty, että näin se on. Kyllä, me ollaan tehty monenlaista. Mehän aloitettiin tämä viikko käymällä pilkillä Kitkajärven jäällä. Ja se ei ollut itsestäänselvyys näille meidän perheille, ketkä meidän vieraana on ollut tällä viikolla. Aivan. Se oli huima homma, kun pakattiin. Ensin mentiin Dallarilla, oli wheelbladeit käytössä siellä, semmoiset pienet sukset Dallarin noitten renkaiden alla ja päästiin lumessa liikkumaan. Ja itse pilkki toteutui sitten ahkiosta käsi. Ihan loistavaa soveltamista. Kyllä. Se, että ihminen, joka ei yleensä pääse järven jäälle, niin pystytään ahkiolla vetämään turvallisesti sinne jäälle, kokemaan se elämys, Kyllä. käymään pilkillä, juodaan kuumaa mehua auringonpaisteessa. Kyllä. Ja sitten toisaalta se riemu, mikä siellä tuli, kun nousee kalaa. Kyllä, juuri näin. Ihan siis kertakaikkisen mahtavaa. Mitäs me tehtiin sen pilkin jälkeen? Sitten me ollaan käyty porotilalla. Kyllä. Porotilalle mentiin kanssa wheelbladien avustuksella ja se, että kun siirtymät, nostot onnistuu rauhallisesti ja hyvin ja turvallisesti, niin saatiin myös meidän vähän heikommin liikkuva niin tuonne poroajelun kyytiin, reen kyytiin. Ihan varmasti poroajelu on tämmöinen niin sanottu once in a lifetime, kerran elämässä koettava asia, johon me päästään mukavasti kyytiin, turvallisesti kyytiin, kun meillä on sellaiset yhteistyökumppanit, ketkä myös lähtee siihen soveltavaan luontoaktiviteettiin mukaan. Kyllä. Mutta sitten mä ajattelen myös näin, että tärkeää on se, että järjestäjätahoilla, tässä tapauksessa meillä, niin on se rohkeus ottaa näitä soveltavia ihmisiä vastaan. Mutta myös ennen kaikkea se, että me saadaan vanhemmat tähän mukaan. Et vanhemmilla riittää voimia ja uskoa ja intoa ja palava halu siihen, että he haluaa saada nämä erityisen tuen tarpeen nuoret ja lapset tähän toimintaan mukaan. Et ilman sitä tämä ei myöskään onnistus. Kyllä, vanhempien panos on ihan ensiarvoisen tärkeä, koska muutenhan näitä lomia ei olisi, jos Juuri ei näin. olisi vanhemmat mukana. Ja siinä hengessä mukana, että vanhemmat lähtee ikluun yöpymään lasten kanssa. Se, että meillä on liikuntarajoitteinen ihminen, vedetään ahkiolla lumikammiin yöksi nukkumaan ja vanhemmat huoltajat lähtee sinne mukaan. Siis sehän on ihan mieletöntä. Ei kaikki lähtisi. Ei lähtisi. Ja yöllä tarkistettiin vielä sitä, että tältä meidän nuorelta, että oothan varmasti jäämässä tänne yöksi, ei palelle, ja hän vaan peukuttaa siellä, että tää on ihan silmät tuikki, että tää on parasta mitä voi olla, niin Kyllä. Ihan mahtavaa. Tai sitten nyt kun ollaan täällä Rukalla laskettelemassa, niin se, että löytyy soveltavan alppihiihdon ammattilaisia opettajia, kenen kanssa yhteistyössä voidaan tarjota tällaisia elämyksiä. Kyllä. Se on ihan mieletöntä. On. Mutta kyllä mä vielä halusin nostaa esille sen meidän eilisen Riisitunturin reissun. Siinä herkistyi sekä huiputtaessa että kun päästiin alas sieltä. Joo, se Riisitunturi oli mun mielestä tämän loman kohokohta. Kyllä. Se oli meille oppaille kohokohta, mutta mä uskon, että se on perheille ikimuistoinen asia, että me päästään sinne tunturin huipulle. Toki apuvälineitä käyttäen, soveltaen, mutta se oli ehkä semmoinen kokemus, mitä nämä perheet ei ehkä uskonut saavansa. Kyllä, juuri näin. Ja mun mielestä tulikin jotenkin sitä viestiä perheeltä, että ei he ikinä ole ollut tunturissa, puhumattakaan, että he olisivat tehnyt 5 kilometrin lenkkiä tunturissa, nähnyt näitä kauniita kynttiläpuita, eli tykkylumipuita, ja jotenkin niin kuin nähnyt sitä aavaa laakeutta, mitä sieltä Riisitunturin päältäkin näki. Kyllä, ja se, että sä tunnet sen tuulen, vireen, auringonpaisteen,
Ja sä oot siellä muiden joukossa tasavertaisena. Juuri näin. Kaikkien muiden näiden talven luontoliikkujien joukossa. Kyllä, kyllä. Se herkisti. Kyllä. Täytyy sanoa, että oppaalla oli tippa silmässä, kun päästiin sinne huipulle. Kyllä, ehdottomasti. Ja jotenkin se, että tässäkin oli niin upeata tiimityöskentelyä se, että oppaat tekivät hommia, mutta myös omaiset teki tosi hienosti hommia ja halusi niin kuin tahdon voimalla sinne huipulle. Kyllä. Se, että siellä on äitiä ja kummitätiä vetämässä sitä painavalta tuntuvaa ahkioa ja me yhdessä tehdään se ja päästään sinne ylös ja kaikki näyttää peukkua. Kyllä. Se oli niinku se juttu, että me ollaan yhdessä perheenä, nautitaan. Kyllä. Ja myös se, että tämä ei ole pelkkää suorittamista meidän yhteistyössä tarjoamat lomat, Ei. vaan se on myös sitä lepoa, nautintoa, perheiden omaa aikaa, mitä ehkä siellä arjessa ei ole. Niinpä. Juuri näin ja jotenkin sitä kuuntelua myös, että mihin perheet ovat itse valmiit ja mitä rajoja he ovat valmiit itse ylittämään ja minkälaisia niin kuin uusia kokemuksia valmiit vastaanottamaan. Ja mehän tarjotaan niitä, jos meiltä niitä pyydetään. Niin, ja teidän kanssa on niin ihana tehdä Sokean lasten tuki ry:n kanssa yhteistyötä, koska te olette samalla ajatusmaailmalla kuin me, että lomat räätälöidään kunkin perheen toiveiden mukaan. Et meillä ei ole kaikille sitä samaa porotilaa, samaa laskettelua, luistelua, nuotiokokkaushaastetta, vaan me kuunnellaan, mikä sen perheen arkeen toisi lisäarvoa. Kyllä. Ja sitä, mitä he hakee siltä lomalta. Niin se on ihanaa, että me voidaan toteuttaa näitä unelmia. Kyllä, juuri. Unelma on muuten oikea sana tähän. Vähän niin kuin toteuttaa ehkä myös omia unelmia sillä, että pystyy toteuttamaan niiden vanhempien ja lasten ja nuorten unelmia, mitä he ehkä ajattelee, että mä en pysty kokemaan, tämä ei ole mulle mahdollista ja me pystytään sitten toteuttamaan niitä. Niinpä. Voidaanko sanoa, että me ollaan vähän niin kuin mahdollistajia? Kyllä, näin ajattelisin. Ihanaa. Näin se on. Yes. Yes.